No niin, ja tervepä terve. Arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla. Minkä takia mä oon menun ruudussa? Mä unohin. Testasin, että toimiiko tää. Mut joo. Witcher 3, Blood and Wine. Expansionia pitäisi jatkaa eteenpäin. Ja ollaan tosiaan ihan eri... What's your fucking problem, bitch? Niin. Saanko mä... Niin! No niin! Nyt täällä mä oletan, että kukaan ei tuu tönimään täällä. Mut joo! Tosiaan, ollaan eri paikassa kuin missä viimeksi. Mä tosiaan pikkasen, itse asiassa en ihan super paljon muistaakseni oo pelannut ees tässä pelikertojen välissä. Mun on itse asiassa pitänyt pelata paljon enemmän, mutta se on aina vähän jotenkin jäänyt. Mutta tänään itse asiassa ennen kuin aloittelin nauttelemaan, niin vedin parit tehtävät tossa, joten pitäis olla niin sanotusti lämpösenä. Mikä on erittäin hyvä juttu, mutta sen näkee, onko siitä mitään hyötyä. Mutta joo, mitäkään meni itseasiassa niinku viime kerralla tapahtui. Sitten taas semmonen aika taas kumminkin kulunut, että pari viikkoa varmaan mennyt. En ihan tarkalleen muista. Mutta meidät kumminkin keissinä on se, että meidän pitäisi tää sintralainen, mystinen sintralainen, joka vissiin... No se nyt ei ole ihan selvä, että onko se middleman vai se... Ihan koko homman juonia, mutta joka tapauksessa se pitäisi tuolta... Tai mennä tosi pirskeisiä, se vissiin siellä maasta pitäisi olla niinku paikalla. Ja joo. Mä en nyt suoraan sanottu, niin. Eikö me sen sintralaista vähän nyt selvitelty silloin viime kerralla? Mitään muuta mä etten ainakaan niin muista. Mutta tosiaan meidän pitäisi, no tää on optional vaihtoehto, mutta me käydään ehdottomasti tää tekemässä, eli vissiin pitäisi käydä vähän niinku sopivampaa asustetta käydä hakemassa, ja mä lopetin tän oman pelailuni itsekseen, kun pelailin, niin tähän sopivasti ihan lähi alueelle, eli en tiedä, onko täällä joku vaatekauppa sitten, näyttääks tää itseasiassa tää kartta mitään, ei sitten niinku näytä mitään, eli onko tää niinku joku tätä tehtävää varten spessukauppa. No ei, antaa kyllä ihan niinku... Siis niinku aina, keksikää ihmiset sähkö, tää on niinku aina hirveä hämärä tää pimeässä. Onks sä nyt meidän suutarirääteli? Pierre! Sacré bleu! Sacré bleu! It's a crime! You're from the north, that's painfully clear. Excuse me? There is no excuse. There is but the need to outfit you anew. My salon stands open. Please come in. Vai että sacré bleu, se sanoo. No joo, voitais vetää kventtiä vaikka aika. Totta kai. Ja voitais sitten siellä läpällä tesmiä sitä skellike pakkaa. Mä oon sen muutaman kortin tainnut saada itseasiassa lisää. Mä itseasiassa tossa just äsken lisäsin sitä viimeisimmän, niin se on Serysin, joka vissiin ei ole vielä ainakaan tällä hetkellä mikään superhyvä, koska sillä on näköjään toi summoni mahdollisuus Shield Maideneitä, ja mulla ei tietääkseni oo tässä pakassa vielä yhtään Shield Maidenia. Mutta se on kumminkin herokortti, niin kyllä mä nyt sen tähän pakkaan otin mukaan. Mä en tiedä, mä rupesin katsoa, että mun 37 korttia tässä pakassa. Mä en tiedä, onko se vähän liikaa, kun mä katson näitä muita, niin esim. Niin tässä mun Northern Realms pakassa niin 27, että mun niinku 10 enemmän. En tiedä, pitäisikö mun niinku poistaa täältä jotain. Mä voisin itse asiassa melkein sen tehdä. Mä en tiedä, mitä mun... Nää tavallaan nää berserkkikortit nyt on... Nää on siinä mielessä kyllä ihan kivoja, että jos ne saa muutettua. Mutta niin, en mä sit tiiä. Tiiä oikein, ketä täältä lähtis poistaa. No itseasiassa tää nyt on varmaan aika... Tää on... Mulle täältä tohon on kaveriksi. Eikö onhan niitä kolme? Tätä mä niinku aina väliin taikuisin niinku näkyy yksi kortti vaan, mutta sit se on kumminkin kolme. Joo, no joo, pidetään tää korttimäärä nyt. Mitäkin mulla on muuten Spiting Frostia, että vois ottaa itseasiassa yhden pois. Tarvinko mä kahtas kortsiakaan tuskiin? Siis melkein ton Deaconkin vois ottaa pois, koska mä en yksinkertaisesti osaa käyttää sitä edelleenkään. Joo. Te ette ollu vissiin samaa, ette ollu. Tää oli summon, eli se kannattaa ehdottomasti jättää. Nää on kovia.
Tää on tietysti siinä mielessä vähän ikävää, jos me ei saada redrawattua kaveria, niin nää on siinä mielessä ehkä vähän kökköjä. Joten... mä tuon Skortsin jätän. Tätä otetaan redraw. Joo, Berserkki, joka sekin on kyllä ihan turha, jos me ei saada sitä... sitten näin. Okei, me saatiin itse asiassa, joo, tää meni itse asiassa erittäin hyvin. Tai no itse asiassa ei mennyt, koska me oltais saatu toi kumminkin summaa. No joo, ihan sama, tää nyt on vaan tämmönen matse, ei tää nyt niin vakavaa oo. Vaikka tottakai sen verran voiton tahtoinen pitää olla, että kyllä sä käytät. Sitten on taas, vaikka toi ei oo sellainen spy-kortti, joka boostaa mua, niin se on aina vähän, että lähteekö se nyt pelaamaan vai ei. No pakko heittää tää, koska mä en tiedä. Okei, ja nyt se rupee, joo. Ja tän takia monet niinku hehkuttaa Nilfgaardin pakkaa, koska siinä on niin paljon näitä tota spy-kartteja. Spy-kartteja. Mikä on kartti? Se on niinku card ja kortti. Joo, me nyt ollaan aika liris. Vai etkö se niinku muut kumminkin nyt niinku ohi? Aha. Tää meni nyt niinku ihan päin perässä. Okei, eli sillä on niinku kaksi enemmän kortteja. Ja tota... joo... en tiedä, onks tää nyt oikeesti niinku vaikeutunut näin nopeasti, koska siis oikeesti niinku... tän lisärin alkupuolella... niin ei mulla ollu oikeestaan niinku mitään ongelmia. Mut nyt tavallaan niinku... mikä tää muuten itseasiassa on? Aa, niin siis mulla olisi ollut Hermione, joka oli sitten rikkerannut sen. No joo. Meni jo. Niin, ei mulla tavallaan ole mitään ongelmia tän lisärin alussa, mutta nyt tavallaan niinku ihan viimeisimmissä matse. Mitä tää tekee? Okei. Okay. Mä on hieman kujalla. No kai mun pitää tää käyttää, että mä saan sen tohon. Se varmaan passaa, kun se viikoin käytti. Ei! What? Vittekö se niinku... en mä tii. No joo, mä etten tuu tätä voittamaan kumminkaan, se nyt on selvä jo tässä vaiheessa. Mä en niinku voita edes yhtä kierrosta, vaikka mä koittaisin. Mitä tää tapahtuu? Niinku ihan oikeesti. Mä en kyllä. Se voi tietysti olla, että kun no ei tavallaan vielä oo... vielä on niinku näitä kaikkia. No joo, tää et on, no joo, samahan se, et on päätä loppuun asti. Eli niinku Biting Frosti tonne. Viimeiselle kierrokselle. Aha, kato, meillä oli joku skellike. Mikä skilli toi oli? Mä en tiedä, mitä se teki. Niin kun ei oo tavallaan kaikkia kortteja vielä tota niinku tähän pakkaan. Et se voi olla, et sen takia tää ei vielä oo ihan niin vahva. Niin vahva. Mä kyllä haluun sut voittaa, koska sut saa kortit. Kokeillaan päät ihan niinkun... oletan, että sä pelaat koko ajan Nilfgaardin. Mutta tota, mä nyt kokeilen monstereilla. Se on tavallaan se mun juttu. Mun juttu se. Jaa, saatan sit spy-kortti. Ja tot... siis mitä nää drawt niinkun on ihan oikeesti? Vittu, 3 vampyyrikorttia, kun mä tarvii niinku tasan yhden. Joo. Katsotaan. Tää toisi tietysti näitä. Se on vaan, mitä se käyttää. Mä voisin itseasiassa heittää ton nyt tohon alkuun. Saadaan sieltä noin. Ekimeret, eikö sinne ekimeriä? Okei. Okay. Nää on tosi ärsyttäviä nää tällaiset isot. Isosti boostaavat spy-kortit. Sä et voi tietää niinku, että lähteeks. Nytkin mulla on niinku 25 etumatka. Mut mulla ei niinku mitään hajua. Mä voin niinku tietää, että lähteeks vielä yrittää vai ei. Mut mä voin tietysti pelata aikaa. Aikaa, mitä mä sain? Itse asiassa nice. Nyt tuli hyvät kortit. Tuli tosi hyvät kortit. Joo. Tosi nyt jos mietitään, niin se pitääkö pelata muutama kortti, että se pääsee tuohon 2-7 ja mulla on kumminkin niinku etke sitten korttien määrässä. Mä voisin passata tän.
Okei, se vissiin antaa mut tän voiton. Kyllä. Joo. Ei, siitä on yksi kortti enemmän. Ja mun pitää voittaa yksi kierros. Periaatteessa pitäis vaan... No, joko tietysti riippuu vähän minkä kovuisia kortteja siellä, mutta tavallaan peitata sitä laittamaan kaikkia kovia kortteja ja sitten säästää itselle viimeiseltä kierrokselle tarpeeksi. Mä voisin ehkä koittaa kyllä käyttää noita efektikortteja, kunhan se nyt vaan laittaisi oikeisiin paikkoihin noita. No nyt meni ainakin sinne. Joo. Tää se nyt saman tien. Nimittäin ainakin haluaisin tämän Biting Frostin käyttää nyt pois tavallaan sit viimeistä kierrosta varten, koska mulle tulee kumminkin noita lähitaistelutyyppejä jo jonni verran. Ei tää nyt vielä tän kyllä. Se joutuu kumminkin pelaamaan. Pelaamaan aika paljon kortteja. Jää. Mä voisin heittää ton Biting Frostin tohon saman tien. Pelataan samalla aikaa. Tuot menee aika yksi yhteen. Paljon tosta hävitää molemmat. Jaa, se silloin noita lähitaistelua. Mä otais itseasiassa, passata. Tässä on aika niinku hyvä. Itseasiassa heitetään vielä skortti kehi. Mietin, että mä oisin säästänyt sitä. Jaa, ketä sieltä ottaa. Se ottaa sen takaisin sillä. Joo, kyllä mä uskon, että nää riittää mulle. Mä passaan tässä kohta. Se tarvii vielä kympin. Sieltu joo. Eiköhän tää riitä meillä. Siis ei niinku, okei. Kyllä, monsteripakkaan vanhaan tuttuun kun palattiin, niin... Heti pamahtaa voitto. Mikä kortti me saatiin semmoinkin? Äläpä nyt töni. Young Berserker, mikä se itse asiassa niinku... Tsekkaan tässä nopeasti. Kuten mä sanon, niin kyllä mä nää kventtihommat täältä. Täältä kyllä yleensä pelailen. Pelaa, jos sattuu noita. Mulla on itse asiassa niitä kaksi. Joo, no nää on näitä, että mulla pitäisi olla niitä, joka te rikkeriä. Ja sitten itse voisin lapea ihan läpää, että heitään noin molemmat tonne. Ja sit otetaan toi viimeinen tuolta. No, nyt mulla on kyllä taas 38 korttia. Että. Mut joo, hei, mites Sacrebleu mies? Pitäis mun niinku vielä... en mä tota halua kyllä. Niinku niin mun piti jutella joo. All jests aside, let me see what you got in your wardrobe. I'm more than willing, sir. Okei. Mitäskin letjyä tää nyt on? Susimaski. Eikö mulla oo susimaskia? Kyllä, mä se hommasin sitä tehtävää varten silloin. Joskus. Missä? Oonko mä mennyt myymään se jossain vaiheessa? Sitten periaatteessa noin lasitkin olisi aika cool kyllä, mutta siis kyllä mä et niinku susimaskin haluan inventoriin ihan niinku. Nee. Mä oon itseasiassa pikkasen niinku säästellyt tota... tiettyjä asuja, jotka vois olla sopivia taisin juhlatilanteisiin. Mä en itseasiassa tiedä onks mulla itseasiassa niitä enää jäljellä. Nää nyt on kaikki kyllä jotain Guardsmanien asuja, joten tota, ehkä näyte ei kyllä kumminkaan. Mä en tiedä, onks nää näytteet varmaan on niitä, mitä mä oon säästänyt. Jossain vaiheessa mä ainakin muistin. Se voi olla, että mä oon nekin mennyt vahingossa myymään. Joten tota, mä voitais ottaa varmaan... Beglure. Se Beskure. Tota, taas pöksyt. Ja tota, onko mulla jotkut kivat bootsit? Ei, nääkin on kyllä ihan kaardivaatteita. Eli tota... Olisiko ne sitten tavallaan samaan asu? Onko tääkin... Niinku niin, oli just ne, mitkä myin. Aika samannäköistä. Ja tota... Siinä on toi. Ei taita kyllä olla. Mulla on tois tällä perusshirtti, mutta ehkä me otetaan niinku sama asukokonaisuus. Eleganttia settiä. Thanks. Ever your servant, sir. Joo. Eiköhän tää meille passaa, eli se oli siis... Tämä... Ai että, kyllä on. Kyllä nyt, kyllä tuli salonki kelponen. Kyllä tuli. Hanskat kyllä tietysti puuttuu. Pitäisikö ottaa niinku pois? Saanko mä niinku kokonaan ne pois? Joo. Nyt ei oikein sopinut ne hanskat.
Tietysti noin miekatkin selässä, mutta mä en tiedä uskallanko mä niitä... Itseasiassa voitais ottaa ne miekatkin pois. Jos me nyt juhliin mennään, niin emme ehkä... No ton crossbow nyt vois ottaa kyllä kans pois. Jaa. Kyllä, kyllä niin kun... Kyllä mä sanoisin, että... Ei huono. Annan 10. Jorma olisi ylpeä tästä asusta. Kyllä Jorma. Jorma tykkää. Täyttä törinää. Joo, mutta mennäänpäs törisemään sinne juhliin. Ne on tässä aika lähellä, niin voidaan hilpasta nyt kun on vähän kevyempää kamaa päällä ja perus Witcher armorit päällä, niin... Hilpastaa tässä nopeesti. Eteenpäin. Varmaan sellainen perus puolitoista tuntia. Tietysti katsotaan vähän, että miten tulee sopivaa kohtaa, mutta tää kohtaa save ja... Ja. Sielläkö se... Anna heini rette, mitä odottaa. Se on kyllä vissi joku ihan random jäbä, mutta... Late. Now, why does that not surprise me? Naisia saa aina odottaa. No vittu, sometime later! Hirveä auringonpaiste keskipäivä ja sit niinku ilta. Geralt istui 8 tuntia siinä. Oh well. Ai niin, se maski puuttu. Well, well. I did not expect you to have such a sense of style. Kerkeekö mä vielä laittaa, niin kun mennään sisälle? Not all bad. Nothing like a budding artist, of course, but... Just one other detail. Here, put it on. Ah, annatko se mask? Mask. Okay. Attend the Mandragora soiree wear them. If you have one on, no one asks who you are. Any idea why they wear masks? Likely because they imagine it oh so very romantic and mysterious. The truth is far simpler. This way no one can tell which drunken aristocrats are pinching the performers. Joo, varmaan se olisi itse se susimaskikin käynyt. Mä olisin itse asiassa varmaan, jos tässä tulee kävely sinne sisään, niin laittaa se päälle. Let's go. Tosi, se on aika tunnistettava, mutta... Wise of you to hide your weapons. Noniin! They'd not have let us in otherwise, that's certain. Nice! Vitsi mä oon niinku, nyt I'm on fire. Kyllä niinku aivot raksuttaa tässä koko ajan. Vaikka ehkä päälle päin siltä näytä. How do we find the Cynthrian? Have you a plan? Key is not to spook him. Need to ask after his partner, Cecilia, first. Less likely to raise suspicions. Soon as we find her, we find him. Especially since he might be expecting us. What do you mean? Ran into some of his thugs in town. Knew who I was. Had it in for me. Right. Right you are. We must proceed with caution. Come, it's our turn. Madame, Monsieur, an extraordinary pleasure to welcome you to the Mandragora's soiree. Tonight, I particularly recommend you direct your attention to the performances prepared by artists of our community. Tell us about these performances. This evening, the Mandragora has the honor to present 3 superb displays of artistry. The first was a concert by Cecilia Belont, a singer whose voice, were it stone, would surely be a diamond. Sadly, Mademoiselle Cecilia has sung. Shame. You would have loved to hear her. Luckily, you are in time to see the great Callesti, a master of visual illusions, come to us from far off Aphir. Visual illusions. Interesting. And the third artist? The third and fourth, for they are a duo, are the Tuven brothers, presenting their newest pantomime. We were really hoping to meet Cecilia Belont. You are admirers, I surmise. I'm certain you will have ample opportunity to converse with her. It cannot be easy to identify anyone in this crowd. Perhaps you could help us find her. I don't know where she is now, but I can give you a clue. Let's hear it. Seek the Kaveri Orchid. Meaning?
Cecilia wears one in her hair. You shall recognize her easily by the orchid. Well, well. Dandelion's always complaining about artists being poor as temple mice. The residence belongs to none of them. They are guests here. Oriana, she owns this. Woman in the black dress, there on the balcony. Got her. Doesn't wear a mask? It would be pointless. All would know her anyway. Kaviri Orchid, let's look for it. If we find Cecilia, we'll find the Sintrian. Täytyy saada, että mulle pikkasen nyt unohtuu, että niin kuin minkä takia meidän pitää Cecilia etsiä. Miten se liittyy tohon koviin, ei siis mitä sintralaiseen. Joo, niin me tiettiin se, että se niinku todennäköisesti on täällä. Mut niinkun... Miten toi Cecilia? Vitsi. Mulla meni itseasiassa toi yksi dialogi tossa täällä pelikerrallakin vähän ohi, kun vilkasin nopeasti puhelinta. Mä ajattelin, että siinä ei tuu mitään tärkeää, mutta en mä usko... Puhukohan siitä. No, en tiedä. Tietää ainakin mitä pitää tehdä. Se on jo niinku puolivoitto. Mutta tota... Voitaisiin nyt tietysti, nyt kun täällä ollaan, niin saanko mä itseasiassa vaihtaa? Aha. Eli tää on ilmeisesti tehty silleen, että inventoriin ei pysty koskemaan sitä ei niinku ollenkaan täällä. Okei. Niin me nyt ei saanut sitä, jos se susimaski olisi meillä ollut varmaan päällä, niin me oltais voitu saada käyttää sitä. Se nyt meni. Mut siinä oli hereillä, että otin noin aseet pois. Ihan loogista, että ne nyt voi niinku aseet sellaista tulla. Miekat tanassa. Geralt, be bold. Show us the artist in you. The paint balls, cast them at the canvas. Mitä? Toss some paint. Crap some paint balls. Kakkonen ja ykkönen otetaan siihen toisiin. Yet another score. How do I... Heitäkö mä? Okei. Siihen ja... Okei, mä tarvii ennen 15 palloa, kun pitää heittää. Mä otan kyllä... Siitä me... Eihän mulla riitä palloa. Joo, sit kato. Tehdään tästä niinku selkeä, että siinä on niinku... Ha, heitäpä. Joo. Sit tulee selkeästi niinku maa. Maa on vihreetä. Noin. Tai ehkä toi taivas meni ehkä vähän... Vähän miten sattuu. Mä olisin kyllä ehkä halunnut niitä, mulla olisi varmaan ollut niitä sinisiäkin enemmän, mutta mä en oikein niinku hokas. Punainen, mitä mä teen? Punainen on... No auringossa nyt on varmaan punaista, en mä tiedä miteks muuten. Ja tota... Mulla on niinku pakko heittää nää kaikki punaiset vissiin. Sitten tulee sitten ihan saatana iso. Aurinko. Yellow, kyllä. Yellowta menee siihen kans. Samaa kasaa, noin. Sit tulee pari sellaista sädettä. Noin, ja... Oh, noin. tää oli floppi tää. Tämä on aurinkoyritys. Purple. No joo, se itse sopii ton taivaaseen ihan hyvin. On. Splendid. Kyllä. Pusinko mä jättän siihen, että mä en heittänyt niitä sinisiä silloin tarvitsen? Oh yes, that's him all right. Good versus evil. The dualistic nature of man. And defiance. Jaa, siis sitähän mä hain. Osuit naulan kantaan! It must be someone famous. Okei, mitäs sitten? Tanssitaanko me? Kyllä näet, Geralt saa tanssia, koska sen taistelu on käytännössä kuin tanssimista. Mitä tää niinku... Tiinko meidän ryypät? Absinthe. Nice, absinthia! It packs a pretty powerful punch. Whoa! Must that do? Because I'm, siis jos joku ei oo siellä
absinttia testannut, niin kantsi olla aika varuillaan sen laitteen kanssa. Laitteen? Mitä? Aineen kanssa. Tää mentiin tota abiristeilylle ja meikäläinen. Se alkaa mun ensimmäiset kändit muuten abiristeilylle. Mutta muuten itse asiassa ollut. Alkaisin kanssa, ettei oo tullut ihan hirveästi pelattua. Niin tota, bussireissulla sinne siellä. Nyt oli tietysti jotkut oli jo vähän pienessä sievässä ja jollain oli niinku muumilimu. Pullo, jossa oli tietysti muumilimua. Mut siellä oli absinttia kans seassa, jota mä en tiennyt. Ja se otat tästä vähän huikkaa, että tätä on pikkasen terästetty. Ja otin silleen niinku ihan pienen huikan. Ja niinku, kyllä niinku vaikutukset oli aika selvät, että se kaveri veti sen pullon kokonaan siitä. Oli vähän erilaisessa vireessä kuin ennen kuin päästiin laivaan, mutta näin se on. Onks tää nyt se pantomiimi? Esitys. Okei, mä en tiedä mitä mä teen, mutta... Näinkö, te ette niinku esittänyt mitä, mä vaan en mä tiedä mitä tää tapahtuu. Okei, mitäs sitten? Mitä seuraavaksi? Please leave. Okei. This is a private alcove. Rage. Cecilia. Mitä mä niinkun... Saanko mä tulla tänne tekemään jotain? Kukaan ei näe. Vähän saattaa matkamuistoja. Do you fear taking a bath? Siis mikä tässä nyt on? Onko se niinku tuolla yläpuolella? Tää nyt on näitä tauluja, mutta te ette niinku vissiin halua mua tänne. Ei siis mitään tauluja oo. Sure en mä tiedä, ei tääl vissiin mitään. Vittu lentävä matto! Allahu Akbar. Jumalautsi. Huhhuh. Nyt on kyllä meidän kanssa. How beautiful. Aika nice. Täytyy... Että propsit kaverille. That is no ordinary illusion. The man is a true artist. Impressive. On kyllä. Ei huono. En ehkä itse pystyisi tohon.